Moi! Tervetuloa katsomaan Suomen Jousiampujaliiton treenivideota. Nyt jatketaan siitä, mihin kakkosvideolla jäätiin, eli punnerruksiin. Meillä lapapunnerus on tehty, eli oltiin siis tämän kaltaisessa asennossa. Meillä on hyvä keskivartalotuki. Tästä on luonnollista jatkaa sitten etunojapunnerruksia niin, että me noustaan täältä ylös suorille käsille. Kädet on tuossa rinnan tasolla suoraan alaspäin, vähän hartioita leveämmässä asennossa. Meillä on edelleenkin se hyvä keskivartalotuki täällä. Ja punnerushan menee niin, että kyynärpäät lähtee taipumaan tuonne takaviistoon, ei suoraan taakse, mutta lähestulkoon. Tuki vartalossa säilyy, laskeudutaan alas niin, että nenä hipasee suurin piirtein maata, kunhan pää pysyy suurin piirtein suorassa myöskin. Ja lavat painuu yhteen ja ylhäällä lavat aukeaa. Näin. Variaatio tästä on se, että lasketaan polvet maahan ja toteutetaan tämä sama juttu, jolloin tämä on astetta kevyempi liike. Erittäin hyvä rintalihasliike. Sitten meillä on muutamia variaatioita, joita voidaan tehdä punnerruksissa. Ensimmäisessä yhdistetään tuo kyynärnoja ja punnerusasento siten, että lähdetään punnerusasennosta liikkeelle. Tarkistetaan asento. Onko Maria ok? Katsotaan. Suorana olet. Hyvältä näyttää. Okay. Laskeudutaan kyynärnojaan hallitusti. Noin. Ja noustaan yhtä hallitusti ylös. Vaihdetaan kättä, jolla noustaan ylös. Tämä on jo kohtuu raskas liike, mutta jousiampujalle erittäin hyvä. Muita variaatioita punnerruksesta sitten lähinnä mielikuvitus rajoittaa. Kädet voi olla eri tasossa. Toinen käsi takana, toinen edessä. Hyvä tuki. Laskeudutaan alas. Laitetaan käsiä. Noin. Toinen käsi sivulla. Toinen normaali punnerusasennossa. Noin. Sitten oli timanttipunnerus. Eli kädet muodostaa tuommoisen kolmion tässä edessä. Ja siitä laskeudutaan alas. Tämä on varmasti näistä haastavin. Noin. Enemmän olkapäälle menevä, myöskin jousiampujalla hyvä, on tämmöisestä A-asennosta joukasta tuttu aurinkotervehdysasennosta. Pitäisi saada jonkinasteinen A aikaiseksi, en tiedä onko. Mm-hmm. Yritys on kova. On, hyvän näköinen. Sukelletaan niin, että pää osuu maahan ja punnerretaan ylös. Noin, siinä oli setti punnerruksia, jotka vaikuttaa rintalihaksistoon, ojentajaa ja hyvää keskivartalotreeniä myöskin.